Tervetuloa mukaan! Tässä videosarjassa kerrotaan, miten tekoäly voi helpottaa arkea askel kerrallaan. Jos ChatGPT ei ole vielä tuttu tai aloituskynnys tuntuu korkealta, tämä video on oikea paikka aloittaa. Erityistä teknistä osaamista ei tarvita. Tässä jaksossa käydään läpi, mikä ChatGPT on, mitä sillä voi tehdä ja miten sen voi ottaa käyttöön. ChatGPT on tekoäly, jonka kanssa voi keskustella kirjoittamalla. Käyttäjä voi esittää kysymyksiä, antaa tehtäviä tai pyytää ideoita, ja tekoäly vastaa. ChatGPT voi auttaa esimerkiksi kirjoittamisessa, käännöksissä, opiskelussa, suunnittelussa tai vaikkapa reseptien keksimisessä. Parasta on, että keskustelu voi olla aivan tavallista kieltä. Riittää, että osaa kertoa, mitä tarvitsee. Tekoäly pyrkii ymmärtämään ja auttamaan mahdollisimman hyvin. Mene osoitteeseen chatopenai.com ja klikkaa rekisteröidy sähköpostilla tai Google-tilillä. Jos sulla on jo tili, valitse kirjaudu sisään. Rekisteröityminen on maksutonta ja kestää vain hetken. Kirjautumisen jälkeen näkymässä on vasemmalla aiemmat keskustelut ja oikealla kenttä, johon kirjoitetaan viesti. Viesti kirjoitetaan kuin chattiin ja tekoäly vastaa automaattisesti. Käyttöliittymä muistuttaa keskustelusovellusta ja on helppokäyttöinen. Moni pohtii alkuvaiheessa, täytyykö palvelusta maksaa. Vastaus on, ei tarvitse. Käytettävissä on sekä maksuton versio että maksullinen ChatGPT Plus. Lisäksi on olemassa Pro- ja Teams-versiot erityiskäyttöön. Palvelua voi käyttää täysin maksutta, eikä rekisteröityminen maksa mitään. Ilmaisversio sopii hyvin, jos käyttö on satunnaista. Esimerkiksi silloin, kun halutaan testata tekoälyä, kysyä yksittäisiä kysymyksiä, hakea ideoita tai tehdä pieniä tehtäviä. Jos käyttö on kevyttä ja harvoin toistuvaa, ilmaisversio riittää mainiosti. Jos tekoäly on käytössä toistuvasti, esimerkiksi työn tukena, opiskelussa tai vaikka kirjan kirjoittamisessa, maksullisesta versiosta on paljon hyötyä. Tällöin saa muun muassa nopeammat ja tarkemmat vastaukset, enemmän muistia keskusteluihin, mahdollisuuden käyttää kuvia ja tiedostoja etusijan ruuhka-aikoina ja muita upeita ominaisuuksia, mutta niistä lisää myöhemmissä jaksoissa. Maksullinen versio maksaa tällä hetkellä noin 23 € kuukaudessa. Jos tekoäly on säännöllisesti käytössä, maksullinen versio kannattaa ilman muuta. Pro ja Teams. On olemassa myös Pro-versio, joka on suunnattu ammattilaisille, kuten tutkijoille ja kehittäjille. Se maksaa noin 200 € kuukaudessa. Teams-versio, joka on suunnattu yrityksille ja työryhmille. Tässä sarjassa keskitytään kuitenkin tavalliseen käyttöön, eli ilmaiseen ja Plus-versioon. Katsotaan seuraavaksi, miten tekoälyä voi käyttää käytännössä. Kuvitellaan tilanne, jossa halutaan nopea ruokaratkaisu. Kirjoitetaan tekoälylle: tee helppo ja nopea päivällisresepti. Ainekset: kananmunia, riisiä ja pakastevihanneksia. Tekoäly voi vastata esimerkiksi näin. Jos vastaus ei ole juuri sitä, mitä haettiin, voi helposti jatkaa kysymällä: tee tästä kasvisversio. Tai lisää mukaan helppo kastike. Jos viet hiiren minkä tahansa sanan tai lauseen päälle ja maalat sen, eli valitset sen hiirellä, oikeaan yläkulmaan ilmestyy pieni nuolimerkki tai käytä tätä -painike. Kun klikkaat sitä, valitsemasi teksti kopioituu automaattisesti kirjoituskenttään, jossa voit muokata sitä vapaasti ennen lähettämistä. Tekoälyä voi käyttää vaiheittain keskustellen. Se muistaa aiemmat viestit ja mukautuu toiveiden mukaan. Kokeileminen on turvallista, virheitä ei voi tehdä. Olet ehkä kuullut sanan prompti. Se kuulostaa tekniseltä, mutta kyse on oikeastaan hyvin yksinkertaisesta asiasta. Prompti tarkoittaa viestiä, jonka sinä kirjoitat tekoälylle. Se voi olla kysymys, pyyntö, tehtävä tai ohje. Tämä on se kohta, missä sinä kerrot, mitä haluat tekoälyn tekevän. Tekoäly lukee viestin ja vastaa siihen parhaansa mukaan. Hyvin kirjoitettu prompti auttaa tekoälyä ymmärtämään, mitä toivot, ja antaa tarkemman, hyödyllisemmän vastauksen. Esimerkiksi
Kirjoita tiivistelmä tästä tekstistä. Ehdota 3 ideaa viikon loppuillalliselle. Selitä, mitä tarkoittaa inflaatio. Esimerkki 1. Epämääräinen pyyntö. Huono, kirjoita teksti. Tekoäly ei tiedä, mistä aiheesta tai millä tyylillä kirjoittaa. Parempi. Kirjoita tunnelmallinen kuvaus talvisesta aamusta. Teksti on kuin pieni tarina, jossa saa käyttää aisteja ja yksityiskohtia. Tekoäly tietää nyt aiheen, tyylin ja tavoitteen. Esimerkki 2. Liian lyhyt kysymys. Huono. Mitä on tekoäly? Kysymys on liian lyhyt ja yleinen. Siitä ei selviä, kenelle vastaus on tarkoitettu, kuinka pitkä sen pitäisi olla tai millaisesta näkökulmasta asiaa pitäisi lähestyä. Tämä voi johtaa siihen, että vastaus on liian monimutkainen, liian laaja tai ei vastaa kysyjän tarpeeseen. Parempi. Voitko selittää lyhyesti ja helposti, mitä tekoäly tarkoittaa? Kuvittele, että selität sen ihmiselle, joka ei ole koskaan kuullut siitä ennen. Nyt kysymyksessä on selkeä tavoite, tyyli ja kohderyhmä. Vastaaminen on helpompaa ja lopputulos todennäköisemmin vastaa sitä, mitä oikeasti halutaan. Esimerkki 3. Liikaa asioita yhdellä kertaa. Huono. Kirjoita blogi, tee otsikko, somesisältö ja sähköposti tästä aiheesta. Tekoäly voi tehdä osan tai sekoittaa ne keskenään. Parempi. Kirjoita blogitekstin luonnos aiheesta, etätyön hyödyt perheelliselle. Seuraava pyyntö voi olla: tee tästä aiheesta Instagram-postaus. Yksi tehtävä kerrallaan toimii paremmin. Nyt kerrataan vielä lyhyesti, mistä hyvä tekoälyprompti koostuu. Hyvä prompti on vähän kuin selkeä kauppalista. Mitä tarkempi olet siitä, mitä tarvitset, sitä paremmin tekoäly osaa sinua auttaa. Hyvän promptin rakentamiseen tarvitset nämä 4 tärkeää kysymystä. Mitä haluat? Tässä kohdassa kerrot mahdollisimman selkeästi, mitä tekoälyn pitäisi tehdä tai tuottaa. Mieti, mitä tarvitset, ja kuvaile se yksinkertaisesti. Mitä yksityiskohtaisempi olet, sitä parempi lopputulos. Kenelle se on tarkoitettu? Tämä auttaa tekoälyä valitsemaan oikean kielen ja sisällön tyylin. Onko kohderyhmänäsi esimerkiksi aloittelijat, lapset, nuoret, ammattilaiset tai asiakkaasi? Kerro kohderyhmä selkeästi. Millä tyylillä haluat tekoälyn vastaavan? Valitse sopiva sävy tai tyyli, kuten ystävällinen, humoristinen, ammattimainen, kannustava tai rento. Näin tekoäly pystyy puhumaan juuri sinun tarpeisiisi sopivalla tavalla. Jotain erityistä. Tässä on tilaa kaikelle ylimääräiselle tiedolle, joka auttaa tekoälyä ymmärtämään juuri sinun tarpeitasi. Voit antaa erityisohjeita, esittää lisäkysymyksiä tai mainita asioita, jotka haluat tekoälyn huomioivan erityisesti. Ja lopuksi otetaan vielä selkeä esimerkki täydellisestä promptista, jossa kaikki nämä 4 kohtaa ovat mukana. Esimerkki prompti. Kirjoita lyhyt, hauska ja helposti ymmärrettävä selitys tekoälystä. Kohderyhmä on alakouluikäiset lapset. Käytä ystävällistä ja kannustavaa tyyliä. Mainitse erityisesti, että tekoälyä ei tarvitse pelätä ja anna yksi hauska esimerkki siitä, miten tekoäly voisi auttaa lapsia koulussa. Nyt on sinun vuorosi. Kirjoita oma kysymys tekoälylle. Aihe voi olla mikä tahansa. Voit pyytää reseptiä, suunnitella juhlan, hakea selityksen, ideoida viikonloppua, mitä vain. Tärkeintä on, että kokeilet, harjoittelet selkeyttä ja uskallat kysyä. Kerro kommenteissa, mitä kysyit ja millaisen vastauksen sait. Mikä toimi? Entä mitä voisi vielä kehittää? Tämä varmaan riittää ensimmäiselle kerralle. Olemme vasta alussa. Jos haluat oppia käyttämään tekoälyä kuin ammattilainen ja ehkä jopa tulla oikeaksi tekoälykuruksi, liity mukaan. Tilaa kanava ja jätä kommentti, niin et missaa seuraavaa videota, jossa sukelletaan jo vähän syvemmälle tekoälymaailmaan. Nähdään seuraavassa jaksossa.